nimenomaan. Oikeesti on hyödyllistä ostaa kaverille Butt and Play. No hei, kattokaa, mä oon vaan laatikon. Maksutapahtuma suoritettu. Häh? Ei ole maksaa. Hei, kenen piikki? Nyt vedetään Nikon piikkiin. Niin jos tulee jotain, niin... Oi jumaa. Yes! Yes, kyllä! Statra Kaakonen 7 punaviiva! Kyllä! Vittu! Yes! Joo! Kyllä! Kyllä, kiitos! Kyllä vittu kelpaa! 22 €! Mitä vittua?! Mä kuvaan!